Onko olemassa sellaista musiikkimateriaalia, mitä saisi luvallisesti käyttää, joka on siis sekä tekijänoikeuden että lähioikeuden alaista? No ensinnäkin lähioikeus tarkoittaa sitä esittämistä. Se tarkoittaa sitä tämän tallenteen nauhoittamista. Eli joku tallenne, joka on tehty 60-luvun alussa tai sitä ennen, voi olla mahdollista, että löydämme äänitten nauhaa tai vanhoja äänilevyjä. Mutta tämän lisäksi tulisi tekijänoikeus täyttyä koskien itse musiikkikappaletta. Eli tulisi kulua yli 70 vuotta tämän sovittajan, säveltäjän kuolin hetkestä. Eli jos löydämme semmoisen säveltäjän, joka on kuollut viimeistään 40-luvulla, niin tämä voisi olla mahdollista. Mutta toki kansallissävelmiä, eli tämmöisiä perinteisiä lauluja, jotka ovat kulkeneet sukupolvelta toiselle, ja niitä esitetään ilman tietysti nuotteja, niin sellaisen voisi ehkä löytää. Helppoa se ei tule olemaan, mutta voi olla mahdollista.